iltaa. Eikö täällä saatana paskapaperina myytävänä oo? Joo, kyllä meillä vesipaperit on tuolla pesusienen takana. No mä tulin sitä takaa, mä en mitään löytänyt. Joo, olisiko ne loppunut sitten? Mä tuun hetken päästä katsomaan. No tää vähän hätätilanne, vauhtia sais siitä saatana. Joo, no mennäänpä katsomaan. Täällä... Mitä täällä? Pesusieniä, tiskeretit, hammasarjat. Tässä ne pitäis olla. Joo. On valitettavasti loppunut. No voi helvetin perkele. Joo. Ne on loppunut. Ei täällä vesipaperia enää myytävänä. Ne on loppu. Voi saatana, pitäis paskalle päästä, saatana. Ja tuo vessa vielä remontin alla vai? Joo, kun nyt valitettavasti ihan kesäkuun loppuun asti. Voi perkele, saatana. Mutta voitais ostaa tästä paketin tiskerettiä ja mennä tuonne mehtään istumaan. Tuolla tää paperit ollaan kassalla. Joo, meillä on kyllä paperia siellä, mutta no aina ostan niin tämmönen makkara-aterian. Kuuluu kaupan päälle. No otetaan sit makkara. Joo, minkälainen maistus herralle? Otetaan vaikka pekonin makkara sitten. Joo, no nyt... Ja uskon, että on, joo. Ne on valitettavasti nyt kylmiä vielä. Kestäisi vielä 10-15 minuuttia ennen kuin on valmiita. Mutta vielä tässä veganinakit. Ne on vielä valmiita tässä. Veganinakki? Joo, maistu ihan kuin liho. No ota sit saatana veganinakki. Joo, meillä on sitä tarjous tässä. 1,352 vielä eurolla. Otetaan yksi saatana. Joo. Maksaa käteisenä tai kortilla? Käteisenä, tuossa on rahat. Joo. Joo, no. Siinä voi nyt paperita ottaa, mutta älä nyt ihan... Mä otan nyt tästä vaan paperita, saatana. Paska tulee housuun kohta, saatana. Joo. No, mä laitan tässä nyt tänne veganinakit tässä lämpimänä ja ketsuppit, sinapit. Voit laittaa myöhemmin. Laitas myöhemmin sit, saatana. Mä tuun takaisin kohta. Joo, näkemiin.